Bombi. Pääskö ne just... Aivan. Yksi on siellä oikealla vissiin. Ainakin sellaisen vittu, jos sulla on head glitchi siellä paskas. Vittu kun lentää AK. Okei, vittu. Control ja yksi on siis single. Pommi on siellä. Oh! Lukmanen, sä olet jumala. Juokse Secretista, tällä hetkellä menossa oikein pommi. Lähti. Se on siinä ventis, kato. Tai no. Juokse. Se kerke. Ei kerke. Mitä? Äijä sai sen millisekunnin. Nyt on viikaa roundi. Ei se haittaa, ei se haittaa. Damn, sä olet jumala! Mut miten se kerkes löydä sen kiinni niinku... Ai jaa, se oli niinku ihan millisekunnillista kiinni. En tiedä teistä, mie menen vessaan. Kattokahan pois, kun mie niinku teleporttaa itten. Ei mulla oo klipit päällä. Me saadaan nyt niin hyvää klippiä. Vittu me Jiminkaan naurettiin eilen niille klippeillä. Vastapatia. Vittu siinä oli paras oli kyllä se. Mun mielestä ihan paras oli se kun me vittu unoin vittu vapaa. Kaikki se vaivaa. Ja sit se oli kun me perseet jossain vittu rappuisessa. Niin tai sit se mä syön sut niin mä vaan Se kipeänä. oli kyllä hyvä. Ai ja kävele. Mä syön sut. Green. Are you actually imbecile? Onko se sana? Onko se sana englanniskielessä? En mä tiedä. Imbecile. Imbecile, bro. Siellä nurkas. Väsliki. Mikä ramppi? Mä saan muuten Birdiltä. Mikä on Birdia tässä? 4. Liikmanen mie vannon. Mitä? Siun takii! Koska siellä läskipersepäät lyö täysin samaan aikaan. Kun se on tommonen nee, me oltais saatu molemmat ykköselle, kelaa. Jos se olisi vaan opetellut, pyy ottaa vuoroas, poika.